好壮观啊！西安的，大富士山，哇，锦上添花，我不补。哇！新年快乐！北极圈的森林里面出现了两只小兔子。过年好，哥哥，新年快乐！这两只可爱的小兔子在做我们的新年装饰。小包子带着露露给大家拜年啦！新年快乐，过年假期，新的一年吃嘛嘛香。那是吧？好漂亮啊，这个。中国结放在这儿，配着后面的这种雪景，看上去好漂亮。爸爸问你乖不乖，你看你的回答非常的诚实，你说你不乖。包子哥从森林里面收花的树枝，每年我们都用这个来放新年装饰，超级好看。好漂亮啊！我们家每年都会买橘子来做装饰，预示着新的一年大吉大利。再来一个哈，好事会发生。作为帮忙的奖励，妈妈奖励了个啥？这橘吗？这个橘好好吃。嗯，可以。哇塞，公公好酷！新年新气象哈，新年哦，大家也要身体健康。好，大家好，我是雨琦，雨琦在这里给大家拜年了。在新的一年呢，大家身体健康，万事如意，年年有余，兔年行大运，一展宏兔，平平安安。去年年夜饭的时候，我挑战了一个人做12道菜，今年呢，我真的也是思前想后哈，汇集到了18道汇集南北美食的这个年夜饭菜单。今年的菜真的是超豪华，大家可以告诉我们今年年夜饭大家都吃了什么，来跟我们一起，然后做起来今年的年夜饭，然后我们一起来欢欢喜喜的过大年。一道菜要准备的，就相传的是一个非常古老的宫廷菜，我们的八宝葫芦鸭。对，这个工具人哈，第一步他就不行了哈。先从最简单的酒酒开始。锁骨上面的那个骨头和肉分离开了之后，里外翻一个皮儿。哇塞，包子哥太辛苦了啊，太碎了，大家要快给包子哥回个血哈，回来之后看能不能还是完整的一个皮。哇塞，哎，有个洞，还是蛮完整，可以竹笋和咸蛋黄一起，再加一点糖，料和米饭哈，按它，米饭都塞到鸭肚子里头，先拦腰哈，给它拴个葫芦出来，这个给它塞到里头去了，这样把面上刷上一层老抽，年夜饭吧，下手就要狠一点。八宝鸭淋油啦！哇塞！这个时候我只能哇塞，油，好壮观呐、啊！我的天哪，就跟莲花一样，鸭子好漂亮啊！距离成功还有一步之遥。下面一道菜我们要做一个简单一点的哈，家常版的开水白菜，放两个鸡腿，八宝鸭去掉的鸭架子。火腿一大块，放入大葱哈，我们先把这些给它焯个熟。小猪肉都是需要后炸一次，更加酥脆。这个酥肉炸得好好，大家不要说我偷吃哈、啊，尝一个。我们家每年年夜饭的必吃这个枣丝浸，寓意十全十美。这个就是你们今天要训练的东西、啊。刚刚把谁的谁都还没。Sixy 从比他多了一个生命，到比他花的又对了。刚好哎，哇塞哦！哎呀，哎呀，笑！有黑马，黑马，多少黑马？有多少黑马？黑马来撵黑马！我的妈呀！哇！哈哈哈哈哈哈！哎，牙齿给你。买的这个羽毛毽子是不是不太一样啊？怎么这么难呢、啊？这个好难哦，黑板，哇，黑板，来，咱们还是我们的大锅，就甜的吃，哇塞，黄阿姨，这个
到之前，我们一家人也打算看一个电影，这里呢也想特别给大家介绍一下我们家一直在使用的 VPN， 也感谢 Surfshark 对这支视频的赞助。熟悉我频道的老朋友肯定也知道哈，这个 Surfshark 在视频里面真的介绍过好多次了，这也是唯一一个我们家在一直使用的 VPN。 像是 Netflix、 Disney Plus 这种影音平台呢，其实很多电影在芬兰这边都看不到，但是呢用了 Surfshark 呢可以无限制的解锁这个全球15个国家的电影和电视剧，所以我觉得这个真的用起来非常的香。平时做工作啊，或者是酒店接入 WiFi， 其实都有可能会接受到一些鳄鱼软件或者病毒软件的干扰。如果用了 Surfshark 呢，它也可以保护我们的电脑信息安全。我们家里面人多嘛，所以像我的手机，然后我们的投影仪，还有 iPad 这些，其实都可以用同一个 Surfshark 这个账号。所以这样算起来的话，它的其实性价比非常的高。而且呢，他们还有24小时的在线客服，还可以30天无理由退款。如果大家需要一个 VPN， 感兴趣呢，可以去了解一下。欢迎大家呢可以使用雨琦的这个可折扣码，可以获得减83%的折扣，外加3个月免费的使用期。如果感兴趣的话，可以留意一下视频下方的链接。我们明天大年三十年夜饭再见。跟婆婆爷爷说新年快乐，新年快乐。这个是最简单，这个是最重要的。新年快乐，爱你。谢谢啊，谢谢爸爸。今天呢是大年三十，去年的新年视频呢，我们一家人都穿上了旗袍和唐装。今年呢，我们会尝试全家人穿上汉服。今年我尝试了这个唐制汉服，大家觉得怎么样？我还准备了超多很好看的汉服，然后一会儿分了家就全家人一起穿上来，热热闹闹的过大年。新年快乐，新年快乐，还可以哈。还可以哈，嗯，唐制汉服做饭真的太麻烦，我还是换成了旗袍。下面侄子出场，用这个草莓和这个棍儿哈，猜猜我们要做什么？我对这个是有执念的。看妈妈，我的天哪，一个怎么也得卖个10块钱吧？昨天晚上练到了12点过，早上一起第一件事情就开始练习这个。哎，你尾巴怎么出来了呢？你阿朵真的是拉丝的。这个拉丝拉得好成功啊！哦，小贝啊，哦，哎，还比我上次要成功点。这个看上去还可以哈。Very honest, yes, sir。我们做了一个咬都咬不动的糖葫芦。哇塞！我师傅的还在弄呢。哎，来给哦，都是没火干。How are you, sir？ 先把这个粉丝换成这个样子，像一朵花一样。真的，这个蒜蓉必须要保够。哇塞，这粉丝虾！帮妈妈搓，就这样。现在这一层抹上酱油，我这边拿到油锅里面，好好的给它煎一下。哇塞，这颜色也太漂亮了吧！面上再铺上宜宾芽菜。哇塞，好漂亮！然后面上再淋一点这个汤汁。哇，爱的白这个。这个甜上白哈，面上一定要撒白糖，少量多次的加进来。哇，自己弄的这个它的辣椒好强，做了一群小兔兔，好可爱。那不补呀，那个是白哦哟，炒蛋。这道菜我给它取名叫做玉兔迎春，川菜里面的国宴菜，开水白菜。我把这个白菜先煮一下，现在到了给这个白菜做手工的时候了，先把这个白菜一片片的给它理开。啥子星星五六咋个是来六？等一下哈，大家都没有看到这个，我把这个剪掉。然后再给它一页页的合上，像一个洋葱一样。来到晚了，你那边堵了啊？你啥子灯火？你那个是？你是来到咱们那？你说晚了，在那边堵了，对呀的。来来来，有了，有，快乐没得？哇，怎么回事？怎么了？对嘛？哦，怎么能这么玩的个？哇，好可爱哟！有，哇，那都是玩的，都门币。有，都不，都是玩。怎么有呢？有哪些嘞？Jonas, nyt sä oot kuullut tuota ihan eri värinen, et oo musta. Joo, valkoinen, joo. Se on semmonen, sä ei koskaan käännetty. Mä haluaisin laittaa. Tuo tipahti, otapa tuo tipahti. Tuo sekin kuuluu sinne. No se ei tarvii housuun, sä viime kerran sai panna housuun.
Eve, joka on tämmönen näin, että melkein pitäisi pitää kurssi mullekin siitä, että miten se laitetaan kiinni. Kun me yritettiin Julitan kanssa sitä katsoa, niin mä ajattelin, että me ei oikein osattu näin, että nyt laitetaan katsoa. Tämä Mari täällä tää. On sievät värit. Tää on oikein, oikein sievä tää. On, tosi aivan. Tosi aivan. Kinsö, lyysö, hajo, paisö. Oi että, mutta on sievä väri. Joo, violoti. Joo, tää tämmönen liukuva. On. Kuvitella tuli tämä asu, että niin. Miten tää puetaan niinku päälle. Joo, mä voin auta sua. Oh. Ah, tuossa kuvan. Niin on. Niin, tää Felix lintu tässä. Mm. Joo. 大家不是都有推荐穿的这种小孩那种学院服吗？ 他们三个买了一模一样的，肯定会超乖。 这个啾啾好乖哦，阿姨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 ，阿
哇，好好看呐、啊！我的天哪，哇塞！不好意思，换个部分。哇塞，婆婆。tosi ihana. Täällä allakin on tämmönen niinku jänisjuli näitä jänispupukolvaa. Jänispupukolva. Joo, on ihan hyvä. Niin joo. Joo. Hei, sä laitat hyvin sitäkin. 今天中午研究了半天，这个应该怎么放？又说是他直接自己领悟了，已经。哦呦呦呦！大卫越来越是压锅啥？去买压的跟大卫越来越是压锅啥？是他妈压锅呀，压这个。哇塞！尤伦最喜欢吃的这个小虾片，给他们炸了的，乖。Se niitä tuli se fiilis. Boys， 安静的女子在看书。哇塞，哇塞，夹心饼干，哦，好好看哦。Eikä toi just tosi ihaile, että hän on kasvanut. Hassu ilme. Hassu ilme.里面饭必须有鱼又有鸡嘛，我打算做一个听说是湘菜之首的东安鸡。哇，这个颜色好漂亮！发现这是一这道菜就叫它红红火火。蚂蚁上树，祝大家新的一年财源滚滚。哇，这看着好好吃啊！这看着好漂亮啊，这道菜。锦上添花，知道吧？这个是大嫂的爱人，我们给他做个凉拌的，他没有吃过的。淋点蒸鱼豉油，放一个秘制调料，再放一点葱来点缀。哇，这道菜颜值很高哎！辣炒鱿鱼，给鸭子在边上放点草，鸭鸭饿了之后还可以吃。这一桌菜也太丰富了，一个问题啊，这次菜做太多了，桌子都摆不下，怎么办？干豆米干香。哎呦，哎，有四大多了鱼了的。今天做的一桌，好多都是国宴菜和宫廷菜，颜值真的超级高。有，也多了鱼了又。Oi, vitsi. Oi, jee. Mielä katsomaan näitä, näitä täältä. Puikot, no. No, jos ei juuri halua, niin... Aika runsas pöytä. On, on.
voi olla, voi olla. Kuulutaan olla jotakin rajaa. Sinta vielä. Rohkaisu ryhmä. Niin. Me ollaan todettu, että se on kyllä todella hyvä. On. Mä tähän. Joo, iskan tää sullekin. Vaan Lukalle. Ja saako se Lukaa tämmöset? Osa. Osa. Sä sun osa. Joo. Joo. Otetaan pakotettu. Kuka? Tietääkö justus mikä vuosi se nyt alako? 2023. Ei, mutta kiinalainen. Mikä horoskoopi tähän nyt on? Vuosiko pojassa? Mulla on siänis. Täälläkin on selvästi. Niin joo, sä huomaa, joo, se on just tää teema mukaan. Joo. Niin joo. Niin. Minä muistan sen, että se on tosi juhul... No, oliko Jaakko sanoa vaan? Aa, no. Jaakko. Nian kailö. Jinnien kailö. Jinnien kailö. Jinnien kailö. Joo, pikkuinen. Joo, hyvä. Lohikäärmeen vuosi on semmoinen erityinen, niin milloin se sitten se on tiedossa? Se jännitti ensi vuonna. Onko se oikeasti ensi vuonna? Joo, ensi vuonna. Mä muistelin, että se oli 2008 olisi ollut se lohikäärmeen vuosi, koska silloin Kiinassa oli olympialaiset, niin sekin oli myös yksi tärkeä juttu, että se oli silloin. Ja haluaa syntyä vaava just tuo lohikäärmeen vuosi. Tämä on joku semmoinen hyvä merkitys. Niin. Mutta vielä pelkkä tuota. Katsopa mikä tuo sisällä on. Jani. Mitäs siellä on? Sieniä. Sieniä, riisiä, lihaa, posulihaa. Ja kananlihaa sisälläkin. No ei se mennyt kauas, me veikkasin jäljistä. Tuo luu sisältä pois sitä. Se on kokonaan luutonta. Kyllä haluaa sitä. Mä tuottaa hyvää chiliä. Nämä! Tämä on papakini nämä. Kustus. Tuo. Laistapa tuota. Nämä kaksi on semmoinen tosi kuminen. Niinku Sichuan provinssissa kun uusi aina joka vuonna oli pöydällä. Pikkuinen palan. Hyvä tuota. Tämä on tosi hyvä tämä anka. Tämä on tosi hyvä tämä anka. Oli tosi tulista tuo lihakit, jossa on porukka. Mulla se ei ole tulista, mä syin kaikkea. Ei oli yhtään tulista sulle. Siis tämä on tosi murea. Tosi mahtavaa. Mä vähän niinku tuntuu, että ankka on niinku joulukinkku tikkana tavallaan, kun se oikein menee pehmeässä yrityksessä. Haluan niinku katkaapua ja sitten oli semmonen makea. Sitäpä tämmönen näitä vaiho. Näinkö meillä on se jäti sipulinuun? Mitä nyt tapahtuu? Mitä nyt tapahtuu? Tossa vaihtuu. Pitäisikö ne viilata? Joo, kyllä. Otopas! Sautun kaihoa. Mikä siellä keskellä? Kukka. Siinä tuli kukka. Tulipa hieno. Se oli sellainen puoliautomaattinen. Niin nyt se pitää kuvata tuota yhä. Hyvä näköinen. Jintien tämä pan-zidong kaihoa on kyllä. Kuka sitä kuulee? Tämä on sitä kamaria. Kelmäli. Kelmäli. No se on sitä sitkeä, mutta mukava. Täältä yksi posupotka, yksi anka, yksi kana ja sitten yksi kinku. Tehän se liemi. Tää on tosi hyvä. Tuo, sä tykät, joo. Tuossa joo, okei okay, hyvä. No sä tykän sitäkin. No on. Seesamisiemen tässä. Oh, se on kun puunapapu tahna. Onko se ihan pehmeä jo? On. Se on todella hyvä. Se on todella hyvä. Juli, tää näytää niin söpöltä, kun sulla olisi kolva. Aivan. Ei oo aivan. Ei, haluatko sä tämmöistä? Onko söpö? Tää on oikein hyvä. Joo, tää oli tosi usein tehdä tuon lapsi. Joo, sä pupu. Sulla on niinku vähän semmonen puputytö. Kalamiehen pitää kalan ruista tykätäkin. Mä just, mitä odotin. Niin on. Tää on hyvä tää, kun tää tuota höyryttää. Se pysyy niinku kala oman makuunkin hyvin. Se pysyy tosi hyvin tää oma, mutta on kuitenkin sellainen niinku tosi mureja tämä. Niin. Hyvä tämäkin on näin, mutta tää tuntuu valmista kohta. Maistun tuote. Kyllä se ankka oli niinku todella. Tuli se vähän tulista, mutta ei siis tulisa paljon. Tää oli sanoa se on niinku number one sitä hunan ruokasta. Lapsin kaikki kehot, se on kiinnossa se joku mistä. Se kaikkea, niin ei maistu meille. Juttu, ojo.
Huhhuh, on tää kyllä aika tulinen tämä. Mikä? Tämä! No, nää on häijyn näköisiä. Tuosta reaktiosta enemmän paljon. Saatko sä näitä chilejä ollenkaan? Ei sulla ole chiliä sieltä. Otapa tuosta toi chili. Älä nyt tätä. Mulla tuolla chiliä, tuossa näkyy punaista. Ei sopna. Joo. No tää keltainen. Siikaa on tehnyt tuolla. Niin joo. Panitko sen kihua yhdyskyllä puhpäin? Joo. On tuo rakaus. Mutta mä tänään tehdään vähän edellä tavalla. Tää oli hyvä. Onko teillä pähkinääkin joukko? On. Joo. Kiinakaali. Se on aika tässä kiinakaali. Tää on niinku kevyt maku. Siitäkin sieltä tämä. On. Joo, tämä näyttää hyvältä. Tämä oli hyvä ja tämä oli hyvä. Niin on. Se on tosi hyvä. Niin, katkarapu. Se on just sopi suuret. Sä voit melkein tuosta napata vaikka tuosta niinku, ihan vaan näin nostaa tuosta. Siinä on sitä tofua mun mielestä. Joo, joo. Mä löytän sen tofuakin. Joo, kiitos. Todella hellän tämä. Että ollaan tässä syöty ja on tää ruoka vaeltu. Onko tää vielä vaikka kuinka paljon? Joo, ei tämä niin tullinen kuin toi, missä oli porkkana. Koska se oli se piku tuo. Et se olisi vaikka yksistään se ruoka-annos sun eessä, niin se olisi se, että nami, niin hyvä. Mutta kun nyt meitä on, näitä on niin monta, niin... Siis meillä on vielä yksi keito oli täällä. Joo, on, siellä on. Kiitos. Näin. Ihan täysin. Tämä on niinku kolmas. Musta sanoo, että ei oo yhtään väkevää, mikä musta oli tosi väkevää. Se oli hyvä. Se on ihan sika hyvä toi. Vaikka siinä on... Mulla on suosikki, se on ankska. Oi, että... Mä oon syönyt niin paljon, että mulla tuntuu, että välillä jopa humsaatti melkein päähän. Otetaanpa tuota kukkaa yhdestä. Niin, joo, just. Tämä mm. on joo, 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 Joo. Bao zi ge yao bian sheng le, da ya cai yi cai bao zi ge yao bian cheng sha? Ga dao ba gu ga du le ha. Wo de tian na, di wan chao de shui jiao. Wo ni ba de ta de ga xin. Ha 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 妈咪 kata tule meidän kynää, koska haluan enemmän rahaa. Tumpaan lailla. Tumpaan lailla? Ei, just tosi hyvä. Laako vielä vähän siihen. Houkuja. Hyvä esitelletään. Ja sin... Sinulien kvailöö. Hei, kiitos. Hyvä! Ja se hyvä Juli tähän, joo. Mitä se Jussillä teet? Kummasin pieni. Vailo on konsumaan. Hyvä! Oh, Luka tietää tänä vuonna. Viime vuonna... Mmm, kiitos. Joku on huisua, papa. Niin jo pitää antaa näin. Sun hattu tippu taas. Kiitos, kiitos. Hyvää uutta vuotta. Kiitos, kiitos. Ole hyvä. Me lunastaa teitä myöhemmin, ha? Tämä Tai-shen, hän jäi tänään kutsuun, kun hän sanoi, että unohda sun sana. Ja lukita sun kortti. Hän on uyu. Onko se eka kertaa niin paljon ihmisiä haluaa ottaa kuvaa suusta? Leviää. Oh!
哇哦，是吧？哦哟，简直拼命了，简直是！谢谢了，乖乖呀！哎呦，那太大一盒！我的天哪！哎呦，哇塞，有点技术在的，这是。哇，谢贝！哇，哎呀妈！我的天，笑死我了！Mä otan sen isokin. Mua kyllä kirvenä kiinnostaa, kun mä näin tätä. Joo, tää oli se mitä sä valitsit. Onko te valmis? Joo. Kysynä isä. Oikein tosi hyvin. Täälläkö papu muistaako? Tää oli saudisilla. Mutta mä oikein sama kiva. On oikein, koska siellä hän lukee se pinyin sitä niinku vähän auta. Just on siellä tiuulla. Just on se tiitsi tiuulla. Mitä on? Ei tää mennä. Hyvin menee. Hyvin menee, on tosi hyvä. Tää on hyvä, tää on hyvä.这是他用乐高做的，但这耍的比去年还好了。Hyvä. Hyvä. Oho, sekin on tuulista. Joo, käy se tuvaat. Me ehdotaan niin kuin ihminen sanoo niin kuin Chinese New Year. Ihminen tietää, että Chinese New Year kuuluu Kiinaan. Joo. Niin kuin... Ojo! Olis mehukas! Kiitoksia kaikista. Hyvää uutta vuotta. Hyvä. Meidän tuo uusi talo. Hyvää uutta vasta. Joo. Bye.